Sain ensimmäisen veppikseni 13-vuotiaana. Sieluni oli myyty paholaiselle. Homma paisui jäätäviin mittasuhteisiin. Ei sitä oltu suunniteltu mitenkään, niin vain kävi. Hetkeä myöhemmin tajusin, että tavallinen elämä ei enää anna minulle mitään. Kaiken on oltava kontentti. Välillä henkinen hyvinvointini oli vaakalaudalle kontentin takia, mutta jaksaa nousta sängystä kuin muistaa. Content ei kuole koskaan. Tunteella ja taidolla. Juhlamokkaa.